kirjastoissa on ihan tässä muutamina lähivuosina kunnostauduttu kyllä oikein kunnolla käyttämään näitä vanhoja kirjoja jotenkin hyödyksi. Eli mulla on tässä nyt kirja, josta on poistettu kannet. Eli se on tämmönen paketti, pelkkiä sivuja. Tästä voi nytten irrottaa sen verran kuin haluaisi. Mutta koska mä en sitä irrotusprosessia osaa näin yksikätisesti tehdä, niin ollaan täällä alla toinen teos, missä on huomattavasti vähemmän sivuja käytössä kuin mitä tuossa äskeisessä oli. Ja tällaisen kirjasiilin voi tosiaan niin monesta sivusta oikeastaan kuin haluaa niin tehdä. Ja tosiaan mä oon niin pro tässä jo, että mä voin sen näin yksikätisesti näyttää. Eli sivu avataan, taitetaan kaksin kerroin. Okei, ehkä tää on vähän haasteellista näin yksikätisesti. Eli taitetaan kaksin kerroin ja sitten tästä edestä taitetaan tämmönen kulma. Noin. Sitten vaan seuraava sivu, sama homma. Taita kaksin kerroin. Ja tee samanlainen kulma. Sitten tätä toistetaan vaan niin miljoona kertaa kuin mitä näitä sivuja tässä on. Ja siitä tulee sitten lopulta semmonen kirjasiili. Oikea kirjasiili voi tosiaan näyttää yhtä sököltä niin kuin tämä. Sillä on silmät, nenä. Ja tosiaan sivut on taiteltu sillä lailla kun äsken näytin. Ja sillä on sitten täällä pahdista pohja ja sitten nämä tassut. Eli siitä voi tulla noin söpö. Mutta sitten jostain syystä, siitä huolimatta, että yhdestä tulee noin söpö, niin sitten kun tekee seuraavan, niin siitä voi tulla tällainen. Ja tää on tosiaan niin kuin tosi epätasapainossa oleva siili. Ja mä en oikein niin kuin tiedä, miten tästä tuli näin reppana. Mutta mulla ei niin kuin ole minkäännäköistä käyttöä tälle. Mutta sitten onneksi mä nyt edes sain taiteltua yhden tommosen söpön tällaisen mielipuolen lisäksi. Mutta tosiaan siili on helppo, yksinkertainen tapa, sopii aikuisille lapsille, kaikille jotka tykkää askarrella. Mä en välttämättä niin hirveästi itse tykkää sitä tehdä, mutta kyllä tästä nyt tuli sen verran mun pride and joy, että voin tätä reseptiä suositella kaikille. Heippa!